Hello? My husband will be here in a minute. He's very big and strong. Good for you. Help! Somebody. Älä nyt hermostu. Don't panic. Just be cool. On tääkin joutuu ulkomailla suomalaisen ryöstämäksi. Help! Ei hätää paljon, mä hoidan tän. Mikä hemmetti sua vaivaa? Tämähän on suomalainen täinen. Niin onkin, ja se yritti ryöstää mun käsilaukun. Mä yritin vaan jeesaa. En mä oo mikään varas. Mä oon Jiri. Herranen aika. Olisi mun pitänyt tajua, että vaan mun täti onnistuu koeltaa itsensä kiinni sillakaiteessa. Hetkinen, oot sä Armin poika? Se. On se. Ootko sä kasvanut? Sebastian, mä tiedän, että sä oot siellä. Et sä nyt vaan voi avata. En voi. Ei mä oo tehty mitään. Sä vetää hirveet pultit siitä, että mä sanon sulle hei. Jos sä näkisit täällä puolialasta, niin sä vetävät pitkin seiniä. Sebastian, mikset sä avaa? Kuolve tai taisit korjata meidät molemmat. Mä ymmärrän, jos sä oot kiukkunen. Mä saatan olla vähän liian ärhäkkä. Teet viitsis enää osoittaa mieltäs. Mä lupaan olla sulle tosi kiltti. Avaa oveni, mä näytän. Mä tuonne nurkkaan, se ei näe meitä. No johon kesti. Mitä ihmettä sä siellä oikein touhusit? Sä oikein tänne keksit tulla. No, mä arvelin, että sä tarvit seuraa. Mä saunoin jo. No sitten sä pidät seuraa mulla. Cindy. Anteeksi, että mä... Jos ne kuitenkin kokeilisit täällä mun löytämällä klemmarilla, ei. No en mä nyt parempaa kaavaita tähän keksin. Tuhannet kiitokset. Ois harmi, jos näin hienosta laukasta ois katkenut hihna. Oot sä aikaisemminkin tehnyt näitä tiirikointihommia, kun tää kävi vähän turhankin näpärästä. Yrität sä taas vihjaa, että mä oon kuin rötästelijä? No, en... Jiri on kunnon poika. No mitäs tää kunnon poika oikein tekee viimassa? Kuhan chillaile. Chillaile. Ei taida tää sun big and strong miehes tietää, mitä chillailu on. Kuules poika, mä oon maailma. Mitä Armille kuuluu? Vaikea sanoa. Mä nostin kytkint himasta heti, kun täytti 18. Tajutte varmaan miksi. Mut hei, mä jatkan tätä chillailua. Hei, toivottavasti vielä nähdään. Hemmetin chillaileva räkänokka. Lasse. No, panas tää nyt kiinni. No. Mä tiesin tän koko ajan. Te petätte mua. Eikä petetä. Johan mä sanon, että me osuttiin tänne ihan sattumalta samaan aikaan. No kylläpä teillä noita sattumuksia tuntuukin riittävän. Tänäänkin törmäsitte ihan sattumalta siellä rapussa. Mulla ei ole mitään intressejä Sebastianin kohtaan. Ja mulla ei ole mitään syytä uskoa sua. Isabel. Älä koske! Ties missä sunkin kätessä on käynyt. Usko jo. Johan mä sanon, että mä olin saunassa Tuukan kanssa. Niin ja sitten tapahtui semmonen metamorfoosi ja Tuukasta tulikin Ritva. Cindy. Siinä se nyt sitten tuli. Mikä? Toi myös just tollaisen sun kanssa saunassa. Että mitenkä se suu nyt sitten pannaan? Sä oot vaino harhanen. Ai, onko sekin pelkkää harhaa, että sä oot nimennyt sun lemmikki käärmeestä ton sun salarakkaan mukaan? Ai, etkö sä mukaan tiennyt, että ton ällyttävä elukka on sun kaimo? Sä oot ihan uskomaton. Te ootte molemmat uskomattomia. Ja kaiken lisäksi uskottomia. Turpa kiinni molemmat, me lähdetään himaan. Äläkä luulekaan, että tää jää tähän. Tuukka varmaan kuulee mielellään, minkälainen petturi sä oikeesti oot. Täältä saapuu työn raskaan raataja. Jaha, jospa mä tästä lähdenkin. Saa työn raskaan raataja oikein lämmitetyn paikan. Sanonko mä nyt jotain hullusti? No Ismo on vähän apealla tuulella. Sitä tuntuu harmittavan, kun työtä ei löydy. Mua taas harmittaa, kun annoin Sebastianille vapaa-illan.
Tänään olisi ollut ylimääräiset kädet kullanarvoiset. Sä oot kieltämättä vähän uupuneen oloinen. Saitko sä silti kaiken tehtyä? No kyllä mä yhden asiakkaan. Yhden hankalan asiakkaan. No voi mentää. Maistuisko aamupala? Mitä vähän sä oot nyt tehnyt? Kerro, sä kuolit niin hiljainen koko eilisillä. Mä oon tainnut mokata jotain tosi pahasti. Itse asiassa, mun täs tunnustaa sulle jotain. Älä vaan sano, että sä oot naimisissa ja sulla on 3 lasta. Mä oon seurustellut Sebastianin kanssa. Niin? Ja mä törmäsin siihen eilen saunassa, kun mä olin jättämässä sua. Mitä sitten? No sitä, että Isabella sattui sinne samaan aikaan ja se luuli, että me oltiin saunuttu yhdessä.